Moottori on päässyt käymään Kian kaikkein pyhimmässä, eli pääkonttorissa, joka sijaitsee Frankfurtissa, Saksassa. Täällä on itse asiassa 3 automallia, joita täällä esitellään, ja ehkä kaikista tärkein niistä on Kia Niro. Tästä autosta ensimmäistä kertaa ikinä ei tule pelkästään perinteistä polttomoottoria. Eli tässä on tulossa hybridimalli, plukarihybridi ja täyssähkö, ja tämä kyseinen versio on se täyssähkö. Kevyimmillään Niron sähköistyminen tarkoittaa hybridiversio HEV:tä. Siinä on 1,6-litraisesta bensaturbosta ja 32 kilowatin sähkömoottorista koostuva voimalinja, joka tuottaa 141 hevosvoimaa. Hieman pidemmälle menee ladattava hybridi Niro PHEV. Sähkö- ja polttomoottorin yhteisteho on 183 hepoa ja 11,1 kilowattitunnin ajoakulla sähköinen toimintamatka on 65 kilometriä. Edistyksellistä Kian ladattavassa hybridissä on akun lämmitysjärjestelmä, jonka ansiosta sähköinen toimintamatka pystytään säilyttämään myös kylmemmällä ilmalla. Pisimmälle sähköistyksen vie luonnollisesti Niro EV. Voimalinja on täysin sähköinen ja moottori tuottaa 150 kilowattia ja 255 newtonia. Akun kapasiteetti on 65 kilowattituntia ja toimintamatka mukavat 463 kilometriä. Autovalmistuksessa mietitään tänä päivänä ympäristöasioita, ei pelkästään siinä käyttövoimassa ja kulutuksessa ja muussa asioissa, vaan myös sisustassa. Ja tämä Kia on siitä mielessä mielenkiintoinen, että vaikka kyseessä on nahkapenkki, niin tämä on vegaanista nahkaa. Ja se tarkoittaa sitä, että tätä nahkaa ei ole siis valmistettu eläinperäisistä tuotteista, vaan puumateriaaleista. Ja se mikä tässä on hulluinta, tämä tuntuu ja näyttää nahalta. Kokonaisuudessaan ohjaamon materiaaleista 75% on kierrätettyjä ja uuden elämän ovat saaneet niin vanhat tapetit kuin muovipullotkin. Kia ottaa hiilineutraaliuden varsin tosissaan. Se juttu, mikä tässä Kian ohjaamossa on päivittynyt myöskin isosti, on se, että tässä on todella leveä keskikonsolin näyttö. Ja itse asiassa mittaristosta ja keskikonsolin näytöstä on tullut ikään kuin yhtä palaa. Siinä on 2 erillistä näyttöä, mutta ne on nivottu ikään kuin yhdeksi. Ohjaamo on todella tyylikäs. Koeistumisen perusteella voidaan todeta, että sisätiloissa tehdyt ratkaisut tuovat autoon mukavasti lisää tilaa. Etuistuimet ovat aiempaa ohuemmat, minkä vuoksi takamatkustajien jalkatilat ovat hyvät. Uudistus on tehnyt Nirolle hyvää, ja jo kylmät tyypit antavat kuvan siitä, kuinka ison harppauksen auto on ottanut teknisesti, ulkoisesti ja ohjaamonsa puolesta. Koeajo kertoo myöhemmin sen, miltä uusi malli tuntuu liikenteessä ja käytännössä. Lähtökohdat ainakin ovat kunnossa. Niron hinnat julkaistaan tässä tämän vuoden kevään aikana ja ensimmäisiä autoja alkaa tulla sitten kesän kynnykseltä. Ensimmäisenä sieltä tulee hybrideitä ja plug-in hybrideitä. Sähköautoa joutuu odottelemaan vielä ihan pikkasen pidempään.